Nyt ruoanvalmistus on todella helppoa. Aromipesä on nerokas ja yksinkertainen keksintö, jonka avulla valmistat ruoat kätevästi hauduttamalla. Enää sinun ei tarvitse odottaa lieden ääressä ruoan valmistumista, eikä pelätä ruoan pohjaan palamista tai ylikiehumista, sillä aromipesässä ruokasi kypsyy valmiiksi kaikessa rauhassa. Aromipesä ei tarvitse ulkopuolista energiaa, sillä ruoan oma alkulämpötila varmistaa täydellisen kypsymisen. Tee nyt kunnon maittavaa kotiruokaa vaivatta. Erilaiset puurot valmistuvat aromipesässä todella näppärästi. Huomisen riisipuuro valmistuu näin yksinkertaisesti. Ainekset kattilaan, parin minuutin kiehautus ja yöksi aromipesään hautumaan. Aamulla puuro on valmista, maukasta ja lämmintä ja kaikki aromit ovat tallella. Aromipesä antaa aikaa. Ruoka odottaa lämpimänä ja syöt silloin kun sinulle sopii. Aromipesässä voit valmistaa melkein mitä tahansa ruokaa. Broileripatakin maistuu juhlalta, sillä aromipesä on nimensä veroinen. Se pitää aromit tallella. Korkealaatuinen aromipesä on oiva apu kaikkeen ruoanlaittoon. Se antaa mahdollisuuden valita ruokailuajat oman mielensä mukaisesti. Aromipesässä ruoka ei pala pohjaan, ei kiehu yli eikä kuivu. Aromipesän avulla teet melkein ihmeitä. Herkulliset lihapullatkin voit valmistaa käryttömästi ja kätevästi aromipesässä. Raahat lihapullat kastikkeen joukkoon, 5 minuutin kiehautus ja siinä kaikki. Annat vain ruoan hautua rauhassa ja muutaman tunnin kuluttua edessäsi höyryä ihanan herkullinen lihapullakastike, mehukkaana ja maistuvana, ja kaikki vaivattomasti ilman lieden äärellä vahtimista. Perinteinen hernekeitto syntyy aromipesässä vaivatta ja vahtimatta. Liotetut herneet ja muut ainekset kiehautetaan, kattila aromipesään ja 4 tunnin kuluttua hernekeitto on herkullisen kypsä ja valmista nautittavaksi. Ajattele, miten paljon säästät energiaa hernekeiton valmistuessa oman lämpönsä voimalla. Tarvitset vain alkukiehautuksen ja loppu hoituu aromipesässä helposti. Ei paisti uunia tarvitse, usko tai älä. Aromipesässä valmistat myös mehukkaan paistin. Ruskista vain paisti pannulla ja laita se hautumaan aromipesään. Maut eivät karkaa, eikä paisti kuivu, eikä kutistu, kuten uunissa helposti käy. Aromipesä ei tarvitse ulkopuolisia energialähteitä, vaan ruoan oma alkulämpö, siinä kaikki. Taloudellista, kätevää ja energiaa säästävää, etkä todellakaan tarvitse uunia. Annat vain rauhassa hautua muutaman tunnin aromipesässä ja ruoasta tulee mehevän maukasta tosi pienellä vaivalla. Aromipesä on valmistettu erittäin korkealuokkaisesta raaka-aineesta, EPP:stä. Se on kevyt, iskun kestävä ja konepestävä, erittäin tehokkaasti lämpöä eristävä ja kulutusta kestävä. Siis yksinkertaisesti erinomainen ruoan valmistusväline. Aromipesässä ruoka pysyy kuumana useita tunteja. Lähes kaikki 3-litraiset ja sitä pienemmät kattilat mahtuvat aromipesään. Aromipesä on yksinkertainen, turvallinen ja kätevä käyttää. Sen teho perustuu ruoan alkulämpötilan täydelliseen hyväksikäyttöön erinomaisen lämmön eristyskyvyn avulla. Perheessä kaikki ovat liikkeellä usein eri aikaan ja yhteisiä ruokailuhetkiä on hankala löytää. Aromipesä ratkaisee ongelman. Ruoka odottaa jokaista kotiin tulijaa aina valmiina ja mehukkaana kaikki aromit tallella. Vanhemmat voivat olla huoletta, kun he tietävät, että koulusta palaavia lapsia odottaa lämmin ateria, vaikka vanhemmat itse olisivatkin vielä töissä. Aamulla aromipesään hautumaan laitettu ruoka on iltapäivällä parhaimmillaan. Matkailijalle ja veneilijälle aromipesä on todellinen aarre. Kotona kiehautettu ruoka kypsyy matkan aikana autossa, asuntovaunussa tai veneessä, ja perillä herkullinen ateria on valmis nautittavaksi. Aromipesä on ruoan omaa alkulämpöä tehokkaasti hyväksikäyttävä haudutuspesä. Se ei tarvitse ulkopuolista energiaa, kunhan alkukiehautus on tehty. Aromipesän mukana tulevasta reseptivihkosesta saat selville eri ruokien vaatimat haudutusajat, jotka vaihtelevat 1–5 tuntiin ja maku vain paranee haudutusajan pidetessä. Ruoka valmistuu ilman valvontaa, sinun ei siis tarvitse seistä lieden ääressä vahtimassa. Aromipesä on kotimaista laatutyötä. Siirry ruoan valmistuksen uuteen aikakauteen. Aromipesässä maku säilyy ja ruoka kypsyy. Aromipesä vaivattomasti valmista. Soita ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa aromipesä ostoslinjalta. 1 kappale hintaan 185 markkaa, 2 kappaletta hintaan 320 markkaa ja 3 kappaletta vain 455 markkaa. Soita heti! Nyt voit tilata Ostos-TV:n tuotteita myös internetin kautta. Käy katsomassa, minkälaisia tarjouksia verkkokassiin on tarttunut. Osoite on www.ostostv.fi.
Ottelen 63,5 kilon sarjassa ja tärkeää on, että säilytän painoni. Ennen joudun olemaan kuukauden paastolla ennen ottelua ja treenaamaan silti samaan aikaan. Nykyisin painoni pysyy kurissa ja pystyn syömään normaalisti -10 rasvansitojen avulla. Kilot putoavat ilman rasittavaa laihdutuskuuria ja paastoa. Silti pystyn syömään normaalisti ja saan ruoastani kaikki tarvittavat vitamiinit ja hivenaineet. Nyt on painon pudottaminen helppoa. -10 rasvansitoja on erinomainen apuväline painon pudotukseen niille, joille se muuten on vaikeaa tai lähes mahdotonta. -10 rasvansitoja toimii riippumatta siitä, onko ylimääräisiä kiloja kertynyt 5 tai 35 kiloa. Tämä testi näyttää, miten -10 rasvansitoja toimii. Vesilasiin laitetaan rasvaa. Rasva jää kellumaan veden pinnalle. Lisätään lasiin kitosanijauhetta, eli samaa ainetta kuin -10 rasvansitojatabletit. Kitosani sitoo hetkessä rasvan itseensä ja putoaa lasin pohjalle. -10 rasvansitojatabletit toimivat samalla tavalla, eikä rasva pääse imeytymään elimistöösi, vaan poistuu ulosteen mukana. Ei enää rankkoja laihdutuskuureja. -10 rasvansitojan avulla voit syödä normaalisti ja laihdut. -10 rasvansitojatabletteja on erittäin helppo käyttää. Otat vain yhden tabletin runsaan veden kanssa ennen jokaista suurempaa ateriaa. Tilaa sinäkin -10 rasvansitoja ostoslinjalta, niin teen minäkin. Tilaa nyt ostoslinjalta Suomessa valmistettu -10 rasvansitoja purkki. Hinta 158 markkaa, kaksi purkkia hintaan 258 markkaa tai kolme purkkia vain 358 markkaa. Soita heti. Börner esittelee nykyaikaista ruokaa, raikkaita rapeita salaatteja ja terveellisiä vihanneksia. Valmista kaiken käden käänteessä nopeasti ja vaivattomasti. Börnerin leikkurilla. Sujautat vain terän paikalleen ja sillä selvä. Saat hienoja, samankokoisia ja ohuita viipaleita mistä tahansa vihanneksista. Raskas käsin leikkaaminen on historiaa. Börnerin leikkurilla paloittelu käy nopeasti ja vaivattomasti. Kun haluat säväyttää, tarvitset ehdottomasti aaltoterää. Työ käy todella noin keveästi ja saat erityisen kauniita vihanneksia. Katso tätä verkkoa kuin ammattilaisten käsistä. Soita heti numeroon 0800 146 246 ja tilaa. Nyt on ilmestynyt uuden sukupolven suursanasto Euroword Quick Translator 2000. Ohjelma sisältää seuraavat sanastot: Suomi-Englanti, Suomi-Ruotsi, Suomi-Saksa, Suomi-Ranska, Suomi-Espanja, Suomi-Viro sekä Suomi-Venäjä. Sanastot toimivat tietysti myöskin molempiin suuntiin. Uusi 32-bittinen käyttöliittymä on tehokkaampi ja monipuolisempi kuin aikaisemmat versiot. Nyt voit muokata käyttöliittymää vastaamaan omia työskentelytapojasi. Ohjelma sisältää myös kyrillisen näppäimistöajurin. Euroword Quick Translator 2000 on kotimainen laatutuote. Uuden sukupolven digitaalinen suursanasto sisältää noin 3 miljoonaa sanaa. Omien sanojen tai sanastojen lisääminen on mahdollista. Ohjelma vastaa kymmeniä tavallisia sanakirjoja. Soita nyt ruudussa näkyvään numeroon ja tilaa ostoslinjalta Euroword Quick Translator 2000 digitaalinen suursanasto hintaan 198 markkaa. Lingualand on tehokas kieliä opettava romppu lapsille ja nuorille. Värikkäät kuvat, keskustelut eri kielillä ja hauskat kielipelit tekevät Lingualandista todella tehokkaan opetusohjelman. Se on käytössä jo yli 1500 suomalaisessa ala-asteen koulussa. Nyt sinulla on mahdollisuus tilata Lingualand myös kotiisi. Ulkoavaruudesta laskeutui maahan joukko iloisia veijareita. He huomasivat pian, että täällä puhutaan useita heille outoja kieliä. Vieraamme halusivat oppia muutamia kieliä mahdollisimman nopeasti, jotta he voisivat ystävystyä maan asukkaiden kanssa.
Tule sinäkin mukaan sankareidemme seikkailuun. Voit olla varma, että matkastasi tulee huikea menestys. Lingualand opettaa yli 1000 sanaa ja 100 vuoropuhelua. Erilaiset tehtävät ja kielipelit tekevät opiskelusta tosi mielenkiintoista. Oppimisenhan täytyy olla hauskaa. Dessert. Lingualand vie sinut mielikuvitusmatkalle, joka on täynnä yllätyksiä. Balloon. Seikkailun aikana opit puhumaan vierailla kielillä ystävillesi ympäri maailmaa. Okay. Fly. Very good. Vierailla kielillä puhuminen helpottuu, kun opit ääntämään vaikeatkin sanat. Voit kuunnella kaikki sanat ja sanonnat, äänittää omaa puhettasi ja verrata sitä alkuperäiseen äänitteeseen. Cup. Dessert. Fast food. Lukuisat animaatiot tuovat värikkyyttä opiskeluun. Liikkuvat hahmot ja animaatioyllätykset piristävät lähes jokaista kuvaa. On täysin mahdoton arvata, mitä seuraavaksi tapahtuu. Tarvitaan vain hiirellä klikkaus ja tarkkaavaisuutta. Voit myös tulostaa